Täällä keskellä metsää kaikki murheet ja paineet ja ulkopuolelle. Luonnossa oleminen on mulle tärkeää, koska saan olla omassa rauhassa ja keskittyä olemiseen. Mun juuret on pohjoisessa ja ehkä siksi luonnossa oleminen on osa mua. Kalliokiipeilys, mä voin vaan keskittyä siihen hetkeen. Päivän päätteeksi grillaan ja tärkeet on, että kaikesta jää hyvä maku ja mieli. Ja tää on se mun juttu.